Hyvä, kiitoksia. Kiitos mahdollisuudesta päästä tähän Fimaxin alustukseen. Eli Antti Laiho sosiaali- ja terveysministeriöstä ja siellä meidän valvontayksikköä, joka työsuojeluvastuualueiden, joka työsuojeluvalvontaa tekee, niin vastuualueiden tulosohjausta ja muuta ohjeistamista linjausta JNE teemme. Sikäli on mukava nähdä täällä paljon tuttuja, eli taustani, jotka eivät tunne, niin olen rakennusalalta taustani lähes 20 vuotta tehnyt tieliikelaitos ja konsernin JNE työtä ja turvallisuusasiakin siitä semmoisen pitkälti toistakymmentä vuotta. Käyn muutaman kalvon tuosta nopeasti läpi. Täytyy mennä tänne, että yllättyy noihin hiukan alustuksena, eikä välttämättä tule teille mitään ihan hulppeita yllätyksiä. Sikäli tänään on ollut ilo kuulla myös näitä mahtavia esimerkkejä siitä, mitä olette itse tehneet yritys- ja järjestömaailmassa turvallisuuden parantamiseksi. Ja nyt mun lähestymiskulmani on, kun aiemmin katsoin pelkän rakennusalan näkökulmasta asioita, niin nyt katson sitten, mitä tämä rakennusala tämä työsuojeluvalvonnan näkökulmasta näyttäytyy. Ensimmäisellä kalvolla sinällään ei ole mitään uutta ja ihmeellistä, sikäli te tiedätte, että ne muuttuvat työolosuhteet, työvaiheet, jos niitä ei toteuteta oikein, on vaarallisia, jos ei perehdytä JNE, yhteisillä työpaikoilla on monenlaista toimijaa, siellä on kaikenlaista huonolla tavalla itseohjautuvuutta voi ilmetä, vaaditaan yhteisiä pelisääntöjä, JNE, on tilausketjuja, jotka voi näkyä tilaajavastuun haasteina ja muina harmaan talouden ilmiöinä, sinne tulee uusia innovaatioita, kemikaaleja, YM uusina vaaratekijöinä, altisteina, ja se näkyy sitten korkeana tapaturmataajuutena muun muassa. Me tehtiin viime vuonna nelivuotissuunnitelma, ei viisivuotissuunnitelmaa niin kuin jossain maissa, vaan hallituskauden mittainen valvonnan 2016-2019 linjaukset, ja siellä päädyttiin vertailemaan toimialoja keskenään, mihin me valvonta suunnataan, ja tietyllä metodiikalla, missä oli tietty määrä tutkimustietoa taustalla, tietty määrä tilastotietoa, meidän valvonnan havaintoja, jaoteltiin toimialat, joille valvontaa noihin vaakariveille, joihin valvontaa kohdennetaan. Valitettavasti tämä näkyy verrattain huonosti sinne, mutta kuvaa kuitenkin sen, että rakentaminen on tuossa punaisella laatikolla, näyttäytyy, ja sarakkeissa näkyy erilaiset vaaratekijät plus muut ilmiöt, joita me valvotaan. Eli siellä löytyy ensin tapaturmavaaraa, sitten psykososiaalista kuormitusta eri ilmiöissään, fyysistä kuormittumista, kemiallisia tekijöitä, kosteus-homevaurioasioita, harmaan talouden ilmentymiä, epätyypillisten työsuhteiden ilmentymiä ja ulkomaista työvoimaa. Ja tällä meidän logiikalla, kun se tarkasteltiin, niin rakennusala, tässä on 3 2-numeroista toimialaa, talopuoli, maapuoli ja erityisrakentaminen, niin nämä nousee kaikki sinne valtakunnan kärkeen, joka tarkoittaa sitä, että tämä on meilläkin nyt nelivuotiskaudella painopiste. Vuositasolla vähän vuodesta riippuen rakennusala on valvottu noin 5 000 työsuojelutarkastuksella siitä meidän vajaasta 30 000 tarkastuksesta. Ja siellä näyttäytyy myös asioita, jotka eivät varmaan teitä penkeistänne pudota. Eli siellä on henkilön suojaimia, putoamissuojaimia, työtelineitä, muita tapaturmavaaroja. Plus sitten harmaan talouden puutteet näyttäytyy tällä alalla. Sen, että jatkossakin, niin kuin tuossa äsken taulukolla viitattiin jo, niin me tätä toimialaa tullaan valvomaan. Ja nimenomaan niitä vaaratekijöitä, jotka rakennusalalla tuossa äsken näyttäytyi. Ja siellä on muun muassa semmoisia uusia asioita, jotka meillä on nelivuotiskaudelle ollaan linjattu otettavaksi laajemmin mukaan, on tähän liittyy psykososiaaliseen kuormitukseen YM. Ja, mutta jatkossa meillä se keskeinen juttu on, että varmistetaan niitä työpaikkojen omia edellytyksiä. Toki me ollaan tehty sitä aiemminkin, mutta entistä selvemmin otetaan tietty paketti tällaisia niin sanottuja vakioituja asioita, plus sitten niitä kyseisen toimialan vaaroja, joita me valvotaan. Rakennusalaa, sitä segmentoidaan, yritetään löytää sitä likaista tusinaa ja niitä keskeisiä ongelmakohtia, joita siellä valvottavana on. Näinhän on tehty jo aikaisemminkin ja siinä ajassa eletään.
Meillä on valtakunnallinen valvontahanke, 2-vuotinen, painotuksena korjausrakentaminen. Siellä on muun muassa kärkinä sellaisia asioita kuin muuttuneen lainsäädännön takia asbestiasiat plus sitten kemikaaliasioita, joita myös toimialalle on tullut uusia, jotka edellyttää myös meidän reagointia. Meillä on edelleen jatkaa koordinaatioryhmä, joka valmistelee ja yhtenäistää rakennusalan valvontaa, joka teille yrityksiin ja organisaatioilla näyttäytyy, ja silti harmaan talouden valvontaa tehdään edelleen. Eli on valvottu paljon ja jatkossakin valvotaan, koska täällä on keskeisiä haasteita. Mutta sitten se oikeastaan se ydinasia, että kun tähän seminaariin sai tulla ja kuulla näitä hienoja esimerkkejä siitä, että mitä alalla on tehty ja mitä aiotaan tehdä ja mitä kuullaan niin, ja mitä tässä on kuultu, niin jos nämä kaikki asiat saadaan edes osaksi niin kuin vietyä läpi kentän, niin meillähän tilanne olisi hyvä. Ja nimenomaan nyt tässä fokusoin siihen, että miten sitä nollaa kohti, että saataisiin nollatapaturmaan päädyttäisiin, niin tulee väistämättä mieleen, kun me luetellaan iso määrä temppuvalikoimaa, me puhutaan samoista asioista, ollaan monista vilpittömän yksimielisiä, niin onko meillä sellaista turvallisuuden juurisyytä, että kiinnitämme ihan oikeisiin asioihin huomiota, että löydettäisikö me joku niin kuin laatuajattelun tuntija tietävät, että jos me löydetään se perussyy ja vaikutetaan siihen, niin ei tarvitse niitä seurauksia ampua alas. Eli onko meillä jotain semmoista läpileikkaavalla tällä toimialalla, joka estää turvallisen toiminnan? Meillä väki uusiutuu koko ajan. Kumpi se on? Ajautuuko tänne alalle tietynlainen porukka vai ollaanko me äärimmäisen hyviä vaan kouluttamaan se, että kun väkeä tulee, niin meidän muutosvoima ei ole riittävän iso saamaan väkeä turvallisesti ajatteleviksi. Sitten tietenkin virkamiehen pitää aina muistuttaa säädöksistä, sehän kuuluu asiaan, kun niitä valvotaan. Mutta säädöksen lisäksi täällä on paljon ohjeistusta, malleja. Tuossa kuultiin muun muassa betoniteollisuuden hyviä esimerkkejä, niitä yritykset jakaa toisilleen, JNE. Me tiedetään, mitä pitäisi tehdä, mutta sen, että voiko olla joku sellainen, että vaikka yksityiskohdat pitää olla kunnossa, niin jääkö meillä kokonaisuudesta jotain hämärtymään, koska meillä on paljon siis lukuisa määrä hyviä asioita, niin miksi ei kanna? Samaten se, mikä on ilahduttavaa, muun muassa tässä tämmöinen seminaari järjestetään, ja meillä tällä alallahan on hyvin pitkä historia turvallisuusajatteluun. Meillä on järjestöt, rakennusteollisuus, rakennusliitto, alajärjestöt, jakaa on alaryhmiä, jaetaan hyviä käytäntöjä, on turvallisuuskilpailuja, ratukehanketta on viety ansiokkaasti eteenpäin. Tehän on RT-kortteja, löytyy turvallisuuteen, vaikka Hurumykke. Ja kuultiin, meillä on mallioppilaita, meillä on nollaan päässeitä, tapaturmataajuudessa nollaan päässeitä yrityksiä, mutta sitten meillä on se myös erittäin huonoja yrityksiä, niin onko tämä hyvä ja pahan, niin onko se näin, että tämä hyvä vaan, me mennään eteenpäin, mutta jos uskaltaisin väittää, että jos vastaavat ponnistukset olisi pistetty jollekin muulle toimialalle, kaikki mistä tänään on pintaraapaisu kuultu, niin jotkut muut toimialat olisi jo ihan huomattavasti paremmassa turvallisuustilanteessa. Ja väistämättä tulee sitä kautta mieleen, että kun me puhutaan rakennusalasta ja rakennusalan turvallisuudessa, niin onko meillä yhtä rakennusalaa vai onko meillä vaan niin kuin iso skaala toimijoita, jotka osa tekee hirvittävän hyvin niin kuin kuultu ja sitten on se keskitaso ja sitten osa sählää. Et mikä tässä, mitä meidän, kun fokus on nollaan pitäisi päästä, tulosvaroitus varmaan pitää antaa, eletään jo vuotta 2016 ja ei olla vielä nollassa, suunta oikein, mutta kulmakerroin pieni. Kiitoksia Rannu. Jätetään tämä edellinen kallo tähän näkyviin. Eli nyt jos mä annan puheenvuoron näille panelisteille tällaisia kysymyksiä Raimo heti tässä ilmaan, muun muassa näihin voitte ottaa kantaa tai muuten tähän Raimon esitykseen. Mutta jos aloitetaan tähän järjestyksessä. Okei, tervehdys munkin puolesta. Mä oon Haltion Mikko Parmas turvallisuuspäällikkönä ja itse tausta on tuolla konepajan puolella ja useita vuosia ollut siellä turvallisuutta kehittämässä. Samoja juttuja jumpattu siellä puolella, että siinä mielessä en näe, että tämä olisi pelkästään rakennusalan ongelma. Että samoja toimenpiteitä myöskin aikanaan vanhassa elämässä
tehty, läheltä piti raportointeja, turvavartteja ynnä muita, näitä mistä ollaan keskusteltu aikaisemmin, niin ihan samoja asioita. Ja tapaturmataajuuksien kehityksiä ollaan nähty useilta firmoilta, muun muassa Ruuduksella mentiin jo nollaan asti. Niin sama trendi ihan kautta linjaan. Näitä samoja juttuja tehdään, niin hedelmää ne kantaa ja pikkuhiljaa. Toki meillä on aika haastava ympäristö, työmaalla varsinkin, niin olosuhteet vaihtuu ja on hankalia työvaiheita ja asiat menee edelleen. Omalla painollaan, mutta tulee uusia juttuja, pitää olla luovia ja nopeita ratkaisuja tehdä, niin se on haasteellista. Mutta kyllä tässä niin kuin oikeita asioita tehdään. Mä oon ehdottoman vakuuttunut siitä. Joo, Pinomäen Timo jatkaa ja tänäänkin näitä hyviä käytäntöjä, asioita on moneen kertaan kuultu. Ehkä se yksi asia vielä pitää muistaa ja muistuttaa, että mikään ei tapahdu sit sormia napsauttamalla, että tässä on nyt sellainen runsas 10 vuotta Suomessa tämmöistä isompaa työtä ja savottaa tehty ja nyt niin kuin näitä hyviä esimerkkejä, niin kuin vaikka nyt Ruuduksen osalta ja monen muunkin osalta on kuultu ja nähty, niin se vie sen aikansa. Sitten mä ehkä tähän Raimon listaan vielä lisäisin sellaisen, että tietysti meillä on aina rakennuttajat kuviossa mukana, jotka näitä hankkeita kilpailuttaa ja osa rakennuttajista toimii jo varsin esimerkillisesti. Meillä on monia hyviä uusia hankemalleja, allianssit ja vastaavat, jossa tämä turvallisuus on niin kuin tiukasti mukana ja näitä asioita pystytään yhteisesti kehittämään, mutta sitten on myös toisenlaisia esimerkkejä, missä sitten kilpaillaan vaan niillä euroilla ja sitten jos vaikka tekijöiksi valikoituu sellaisia tahoja, jotka sitten vaan myös ajattelee niitä euroja, niin osin sitten ehkä sen takia vielä näitä ei-toivottuja tapahtumia aika paljon on luettavissa ja nähtävillä, mutta kehitys kehittyy ja se vie sen aikansa, mutta aika hyvältähän se tilanne jo Suomessa näyttää, jos vertaa moneen muuhun maahan, sit kun mennään ihan oikeasti sinne työmaalle katsomaan sitä tilannetta. Joo, morjesta. Mä olisin Jukka Lujaltanut, työturvallisuuspäällikkö. Ja niin kuin tässä veljekset on sanonut, niin aikaahan siihen menee, että saadaan muuttumaan, mutta meneekö siihen liian pitkään aikaa? Semmoinen 5 vuotta ollaan tuossa katseltu, niin keskimäärin, kun joku uusi säädös tulee, niin se saadaan jalkautettua kentällä. Sellainen meikäläisen niin kuin tämmöinen näppituntuma on siinä ennen kuin se on, niin kuin sanotaan sieltä Helsingistä tuonne käsivarteen, jalkautunut joka työmaalle, niin kyllä siinä vaan aikaa menee. Mutta miksi ei mene aikaa? Sitä mä oon itse aina ihmetellyt. Ja niin meidän työsuojelun valtuutettu on lanseerannut tämmöisen viimeisen työn syndrooma-nimi. Ja niin me ajatellaan, ehkä rakenteet aina, että me saadaan tämä työmaa valmiiksi ja sen jälkeen ei ole elämää, työmaa-elämä. Mutta pirun vaan sillä tulee aina toinen hanke, mikä on totta kai se jatkuva homma. Mutta sitä ei ehkä se työmaaporukka niin ehkä sillä tavalla ajattele, vaan se on se oma projekti, joka saa vietyn maaliin ja sitten se on niinku siinä. Ja se ehkä tappaa sen meidän kehittymisen eteenpäin. Et sitten se tarvii tällaisia henkilöitä, jotka potkii eteenpäin sitä hommaa ja saadaan menemään leukaremmit läpi porukalle tai saadaan pysymään ne silmäsuomet tulee päässä. Meidän hyvä puoli on totta kai se, että meille tulee alle uutta nuorta porukkaa koko ajan. Ja niillä on ehkä tämä ajattelumaailma niin pikkasen erilainen kuin ehkä vanhemmalla. Siellä vapaa-aika on tärkeä ja se, mikä on nyt mennyt pikkasen eteenpäin tuolla koulumaailmassa, niin siellä jo opetellaan näitä suojelmien käyttöä. Et jos sitä ei siellä opeteta, niin sitten se vaan jää tuonne meille kentälle. Ja se on niinku väärä tapa siitä. Kaikki ei tule meille töihin, tai Skanskalle töihin, tai Ruudukselle töihin, jossa hommat on kunnossa. Osa ajautuu niihin pienempiin firmoihin sitten. Ja niin kuin me on huomattu nyt, niin jos RT-tapahtumatilastoja katsoo, niin
se porukka, joka antaa ne vastaukset sinne, se tapahtuman taajuus on siellä 20 pinta. Mutta jos se meidän rakennusmaailmassa tapahtuman taajuus on 60 keskiarvo, niin jossain se kolisee tosi kovaa. Että siellä on kyllä tekemistä paljon. Kaikki ei pääse töihin meidän hyviin porukoihin. Sanotaanko näin, kun mä katson teitä tässä näin, mä suurin piirtein tunnen teidät kaikkia. Tämä on vähän semmoinen, sanotaanko, että semmoinen uskovaisten porukka, että kukaan tuossa nyt äsken tämä sanoi, että pitäisi napauttaa sillä turvapakalla päähän, että menihän se asia perille. Joo, hyvä päätös tuolle äskeiselle Pulkkisen Jari Viralta. Ja mä en tiedä, edustaanko mä nyt sitä huonoa porukkaa, kun pohdin tätä just tätä niin kuin suurten yritysten ja sitten PK-yritysten, mihin mekin kuulutaan. Siellä on yli 3000 Y-tunnusta meidän järjestelmässä, jotka on kulkenut meidän työmaiden läpi. Siellä on joku 17 000 työntekijää, varmaan 25 000 perehdytystä, ne niin kuin joku Redi ja nämä niin vetää niin kuin yhdellä työmaalla sen määrän, mutta meillä se hajautuu sitten useisiin hankkeisiin. Ja tuossa puhuttiin just, että joillakin on varmaan se 60 ja joillakin on varmaan yli 100 siellä joukossa se tapaturmataajuus. Ja se on niin kuin hämmentävää ihan eurojen näkökulmasta, että tuommoinen pien yritys, jos sieltä sellainen avainhenkilö putoaa tapaturman takia pois, niin se kyllä näkyy siinä liikevaihdossa ihan varmasti ja tosi lujaa. Ja sitä ei jaksa niin kuin lakata niin kuin hämmästelemättä, että luulisi, että siellä olisi se kaikista suurin motivaatio sitten tehdä sitä turvallisuustyötä, mutta näyttää, että näin ei ole. Me tehdään nyt tuommoinen, tällä turvallisuusviikolla ollaan sidottu kaikki meidän liiketoiminta-alueet, johtokin toivottavasti juoksee nyt työmailla sen ja nähtäväksi, miten se onnistuu. Me tehdään turvallisuusilmapiirimittaus tämmöisellä NOSAC-menetelmällä, jotkut tietää, mikä se on, mutta se tämmöisellä seitsemällä dimensiolla mittaa turvallisuusilmapiiriä ja mä odotan sitä kuin hullu puuroa, koska nyt me paljon tehdään tällaisia poliisioperaatioita, mitkä on niin kuin tosi tärkeitä ja Reijolle ja näille ihmisille, jotka nämä on käynnistänyt, niin iso kiitos, se on ollut tärkeä asia, mutta nyt tuossa muutamassa puheenvuorossa tuli tuollainen ihmisen kohtaaminen ja mietitään, että mikä se juurisyy siihen niin kuin turvallisuusasenteiden heikkouteen tietyissä kohdissa on, niin mä haluaisin uskoa, että ne turvallisuusilmapiirin mittaus, jos se menee silleen, niin kuin mä oon suunnitellut, me saadaan toivottavasti yli 500 vastausta ja se on varmasti nyt suuri, mitä tässä maassa on tehty. Työterveyslaitoksen tutkija odottaa siellä, että saataisiin lomakkeet järjestelmään, päästäisiin analysoimaan tuloksia. Toivottavasti syksyllä voidaan kertoa, että mikä oli Viran työmailla plus meidän suunnittelijat, kumppanit ja tilaajat läpileikkaus turvallisuusilmapiirin näkökulmasta. Okei, kiitoksia. Raimolla näihin pikakommenttiin. Joo, kiitoksia. Siinä tuli, jos voi sanoa, että veljeksenä tuli ihan sen suuntassa, mitä tuossa tapailinkin. Eli kyllä siellä tunnistettiin näitä olosuhteita, mitä meidän toimialalla on. Ja Timo viittasi jo, että meidän toimintamalleissa mainitsit rakennuttajan tahotkin tuossa yhtenä tahona. Että kyllä siellä varmasti niitä toimintamallipuolellakin on läpileikkaa, mutta pitäisi saada niillä turvallisilla toimintatavoilla. Ja sitten mentiin jo lähemmäksi tässä tätä ihmisen käyttäytymistä, viimeisen työmaan syntytoimaa, se oli minusta hyvin otettu siihen, plus sitten tämä koulutuksen merkitys, ja päättelen siitä, että luulen, että koulutuskin auttaa, että me emme onnistu kouluttamaan tällä, ja ne meidän pahat vastavoimat eivät saa tätä kokonaan niin kuin valoa näkyvissä ikkunan päässä, ja sitten hyvin mielenkiintoinen tämä asenneasia siitä, että tässä pelimältään kuitenkin on kyse, mutta ja niin kuin tuossakin Kalvolla lukeekin, että ollaan varmaan yhtä mieltä siitä, että oikeaan suuntaan mennään ja tärkeää, että oikeata työtä tehdään, mutta mikä se katalyytti tälle asialle on, että sitä vielä hiukan tuossa olisi hyvä posistaa. Okei, mutta olisi meillä sellainen kysymys tässä, kun Raimo kertoi, että 5000 tarkastusta 30 000 tulee rakennusalalle, niin
Miten, kun sitten tulee sitten työmaalle, tulee tämmöinen STM-valvontaisku, niin työmaa-edustajat ja sitten Raimo, niin on, millainen fiilis siellä työmaalla? Tuleeko sellainen fiilis, kun niin kun näkee tuon liikenteessä poliisin ajaessa, niin tulee olla, että nyt mä oon tehnyt jotain väärittyä panna jarrua, että onko se, millainen fiilis siitä tulee, kun se tulee se tarkastus sinne työmaalle? Onko se niin kuin ihan, että nyt ne tulee neuvomaan vai nyt tulee kyttäämään vai tota, niin, mitä me tuotte, mitä kommentoitte siihen? Mielelläni. Niin mä yllytän aina, kun jos tulee soitto avilta, että ulkopuolinen taho, niin mä yllytän heti heitä käymään. Ja meillä on järjestelmässä avinappi, joka tulostaa automaattisesti avin haluamat tiedot. Se helpottaa työmaan elämää. Suosittelen avinappia lämpimästi teille muillekin. Jolloin se ei toki poista sitä tarkastuksen tarpeellisuutta, mutta se poistaa sen turhan tiedon metsästämisen, vaan se tulee niin automaattisesti, voidaan niin keskittyä asiaan. Mutta vastavoimaisesti me raportoidaan aika tarkasti meidän hallitukselle ja johtoryhmälle kuukausittain myös nämä avin käynnit, ja se on ihan sietämätöntä tuskaa peuhata sitä avin luokittelua, ja avoin data, kokonaisarkkitehtuuri käyttöön ja liittymä sinne teidän järjestelmiin niin, että me voidaan hakea automaattisesti nämä tiedot. Teillä on hieno järjestelmä, mutta te ette avaa sitä kenellekään muuta. Kiitos. Joo, ei muuta kuin tervetuloa vaan meidän työmaalle. Ei siinä mitään. Maailma on muuttunut tässä vuosien saatossa. Ennen, muistan kun aloittelin tätä hommaa 2007, niin silloin vannotettiin kovasti, että muista soittaa ennen kuin menet työmaalle. Ja sehän oli niin kuin ihan väärä taktiikka, että soitetaan ja laittakaa kuntoon, että kohta tullaan. Nyt se menee toisinpäin ja on jo pitkä aikaa, että eikö sinne vaan. Ja se on se asenne muuttunut ihan toiseksi oikeastaan tänä päivänä. Että ollaan samalla puolella pöytää, pelataan samaan maaliin ja niin koitetaan, jos siellä on puutteita, niin pannaan ne kuntoon ja jatketaan hommia. Ei se sen kummoisempaa. Ei se tarvitse mitään poliisihommaa tai natsihommaa olla sitten tämä homma. Että autetaan sitä työmatkaa. Joo, ehdottomasti tervetuloa meidänkin työmaille ja myös öisin ja viikonloppuisin tervetuloa. Silloin niitä paljon meillä niitä töitä on. Ja meillä ei ole mitään avinappuloita, mutta kyllä kaikki varmasti löytyy niin kuin kuuluukin. Sanotaan näin sitten itse joskus semmoisen 1500 työsuojelutarkastusta tehneenä, niin ehkä mä vähän painottaisin sellaista, että nyt haetaan sellaisia helppoja rasteja ja helppoja asioita, että toivoisin erityisesti rakennusalalla, missä on näitä tapaturmavaarallisia töitä hyvin paljon, niin myös sitten annettaisiin niitä kommentteja ja paneuduttaisiin näihin erittäin haastaviin kohteisiin, eikä sitten siihen, että löytyykö sitä jotain paperia, minkä levyinen se henkilöstötilan kaappi siellä on tai joku penkki, vaan ehdottomasti niihin isoihin asioihin niihin kaivataan niin kuin myös sit vastauksia. Mutta tervetuloa. Joo, komppailen tässä viereisiä herroja myöskin. Että kyllähän tässä on asenne muuttunut senkin suhteen, että ei todellakaan nähdä avia minä peikkona enää, että ei muuta kuin tervetuloa meidän tapauksessa tehtaalle. Ja ilman muuta nämä on ja hyviä tilaisuuksia kehittää omaakin toimintaa, että paperit ja muut systeemithän meillä täytyy olla kunnossa jo, että ei me sitä heitä varten tehdä. Ja monesti näin onkin ja itse näen, avinappi olisi kätevä, mutta en tiedä loppupeleissä, pitäisikö sillä olla tarvettakaan. No me ollaan tietysti yritetty poikkitieteellisesti verkostoitua muiden alojen kanssa ja ollaan tavattukin ja saisi tässä firmoja mainita, mutta jotenkin on tuosta Empowerista vaikuttunut ja heidän kanssa syvennetään sitä yhteistyötä, että eri tasot sitten alkaa kohtaamaan ja sitä kautta haetaan varmaan lattia teollisuus, mutta kyllä siinä tietysti se haaste, että olosuhde on kohtuullisen sama itse VR-taustaisena. Olen konepajoja nähnyt jonkun verran ja muitakin tuollaisia, niin ehkä siellä on vähemmän niitä muuttujia kuin tuossa, mutta suosittelen verkostoitumista. Joo, tuossa muinoin kävin
työsuojelun peruskurssia, niin sen oli kurssille, missä oli aika laaja kategoria meriturvallisuuden kavereita ja ääripäässä oli viittomakielen tulkit. Ja sitten mä ihmettelin siinä, että olikohan tämä miksuvalinta tulla tällaiselle kurssille. Siinä sitten meni päivä ja kaksi ja ihmeteltiin asioita, niin vaikka alat oli ihan erilaisia, niin kummasti huomasi, että ne samanlaiset ongelmat oli sillä viittomakielen tulkilla, kun taas sillä meriturvan kaverilla. Ja se ehkä avasi niitä katseita siinä mielessä, että ottakaa opiksi myös, mitä siellä aidan toisella puolella virmaan tapahtuu, koska siellä on samanlaisia ongelmia. Ne on tehnyt jonkun jutun hyvin, niin kuin tuossa oli se täyttöraja oli siinä jäteastiossa, niin kyllä niitä meilläkin niitä vepeen astioita on, jossa on pyörät linkussa, kun on vedetty täyteen betonia, niin ihan jees olisi kyllä tuommoinen täyttörajakin piirtää niihin astioihin, että ei mitään. Kaikki vinkit on sallittu ja niin kuin tuossa monta kertaa on tullut, että nämä on yhteisiä asioita ja näillä kilpailla vaan. Nämä on meidän kaikkien etu, että kaikki kestää alalla hengissä. Joo, paljon on tehty yhteistyötä ja tutustuttu Suomessa ja maailmalla. Ja ihan sellaista eksaktia teollisuuden toimialaa tai jotain muuta, mistä niin kuin saisi ihan valmista, koska sellaista valmista on ehkä sitten vähän jopa vaarallista kopioida, mutta erinomaisen hyviä esimerkkejä, erinomaisen hyviä toimintamalleja ja puolien toisin ja tämä verkostoituminen, niin erinomaisen kannustettavaa ja sitä pitää tehdä. Joo, samaa mieltä. Paljon hyviä käytäntöjä löytyy muilta teollisuuden aloilta ja itse nyt ääriesimerkkeinä tuossa konepajan puolella, niin näiden isoille öljyyhtiöille toimitettuja laitoksia ja ydinvoimaloille, niin heillä se turvallisuusajattelu on kyllä pisimmällä, mitä mä oon koskaan nähnyt. Et siellä täytettiin papereita monta päivää ennen kuin päästiin töihinkään. Ja se on sitten taas toinen ääripää. Varmasti hyviä juttuja saataisiin sieltäkin, mutta ilman muuta kannustetaan hakemaan hyviä käytäntöjä myös muualta ja verkostoitumaan, kuten herrat jo sanoikin. Okei, aika rupeaa loppumaan, mutta vielä Raimolle. Paneelin viimeinen puheenvuoro vähän niin kuin yhteenveto mielessä. Joo, hyvä, kiitoksia. Tässä vielä näihin toimialoihin ja muihin, niin ei siihenkään mitään sellaista isoa ajatusta löydy, mutta tämä kannattaa myös miettiä tämä työturvallisuusasian tapahtunut tai juuri sähläyskeltoiminnan, eli aina ne tilaajat osaisivat arvostaa sitä, että mitä enemmän isompi tapahtuma tai sitä enemmän tämä firma todennäköisesti sählää, ja kun ollaan näissä teollisuusalueilla ja muilla, niin saattaa olla se syy, miksi Saksan teollisuus haluaa olla tiukka vaatimuksissa, ja samanlainen käsitys meilläkin, mutta hajontaa toki on. Ja niin kuin sanottu, kiitos kutsusta työpaikoille, me tullaan vaikkei pyydettäisiin, niin kuin tiedätte. Ja se, että meillä mainetutkimuksessa on paremman arvion antavat ne työpaikat, joilla on käyty, kun taas ne, joilla työsuojelutarkastus ei ole suuntautunut, että se antaa niin kuin ihan selkänojaa tälle. Samaten tuossa oli haaste näihin meidän valvontatietoihin, niin kaikkiaan kyllä hallitusohjelma lähtee siitä, että viranomaisella oleva tieto siinä määrin, kun se on avattavissa, niin sitä pitää avata. Ja meillä nyt kun data on kerääntynyt, niin niitäkin asioita mietitään, miten sitä saataisiin tarvitsevien käyttöön. Mutta kyllä tämä niin kuin sanottu haaste tässä on monenlaisia haasteita edessä, ja tässä loppuun tietysti oli mukava kuulla, että tässä yhdessä rivissä oltiin isona kuvana yhtä mieltä asioissa, että toivon kaikille, että kaikki jaksaa tämän yhteisen asian eteen tehdä työtä vielä jatkossakin, vaikka se kulmakertojen vaikkapa tapaturma tai jos mittarilla on, niin vietävä hitaasti alaspäin viettää. Okei, tavoite on siis nolla tapaturmaa ja ruuduksen esimerkiksi ollaan nähty, että se on mahdollista. Kiitoksia panelisteille, kiitoksia kaikille muille esiintyjille erittäin mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Kiitoksia teille kaikille yleisölle, jaksoitte hienosti olla, kun ollaan tärkeiden asioiden edessä, niin kysytään paremmin hereilläkin. Ei ollut sellaisia, niin kuin yhdessä esityksessä oli nämä kaavosulkeiset, niitä ei ollut nähtävissä tänään ollenkaan. Mutta yritetään pysyä hereillä myös sitten, kun ajellaan kotiin, ja jos matka menee sinne Riihimäen noihin Herajoen liittymään, niin muistakaa, että 3% vaan noudattaa liikenne
tai noita nopeusrajoituksia siinä kohtaa, niin noudataan me ainakin, niin saadaan tilastoja kauniimmaksi. Oikein paljon kiitoksia.